Okei, eli ensimmäinen kysymys on tämmöinen helppo, eli miten kiertotalous näkyy yrityksenne organisaationne toiminnassa? Tehdäänkö sillä, että joukko on viimeinen, niin se kerkeää miettiä vähän. Joo, voihan mä aloittaakin tästä. Niin, tässä on se Harri siltä kuitenkin vastailla sitten, vaikka se tuonne yrittää jäähäkin tuota piiloon. Niin, sillä sanon vaan, kun Harri varmasti miettii näitä asioita, niin laaja-alaisesti koko yhtiön näkövinkkelistä, mutta minä lähinnä kahtelen tuolta kapiamalla sektorilla prosessinäkövinkkelistä, mutta tuossa mitä minä eniten katsoin niin koksausprosessia niin yhtenä esimerkkinä, niin kyllähän siellä aika vähän, jos juuri ollenkaan, niin jätteitä tuotetaan nykyisellään enää. Että kaikki mitä erotellaan haitalliset aineet kaasusta esimerkiksi, niin niistähän tehdään tuotteet ja myydään ne jatkojalostukseen eri puolille maailmaa ja, tai käytetään oman tehtaan prosessissa sitten pelkistysaineena. Niin kuin pölyt muun muassa, mitä saadaan talteen. Ja tässä kun tuli näitä tulenkestävät ja betonit tuli tässä puheenvuorossa esille aikaisemmin, niin nykyään että peruskorjauksessa tulee tulenkestäviä materiaalia, niin ennen jätteitä, niin nekin kierrätetään, että tuonne tulenkestäviä tuotteita valmistaville tehtaille menee raaka-aineeksi nykyään. Niitä monella tavalla. Tässä nyt yhtenä, tai tämmöisiä esimerkkejä tuli mieleeni. Joo, kyllä se tuo Harri tuolla nyökkäili tyytyväisenä. Että. No niin, minun on helppo tähän vastata. Meidän lopputuotteet pohjautuu siihen, että me käytetään raaka-aineena näitä teollisuuden sivuvirtamateriaaleja. Ja edelleen sitten siinä kehitystyössä, mitä on mietitty jatkoa varten, niin toivotaan, että pystyttäisiin niin kuin jatkaan samalla lailla. Eli käytettäisiin näitä epäorgaanisia sivuvirtamineraaleja näiden tuotteiden jatkojalostuksessa. Joo, kiertotalouden näkyminen, se vähän riippuu tietenkin määrittelystä myös, mitä sillä tarkoitetaan, mutta jos ajatellaan aluenergiaa noin siinä perinteisessä kuviossa, niin me tuotetaan kaukolämpöä, joka tulee sähkön sivutuotteena, ja sitten me käytetään polttoaineena aika paljon nyt ja jatkossa myös näitä metsäteollisuuden sivuvirtoja, ja sitten sen polton tuloksena meillä tulee tuhkia, jotka me tällä hetkellä pääsääntöisesti käytetään niin, että ne menee takaisin tuonne metsiin lannoitteena, tai sitten niitä käytetään maanrakennustoiminnassa. Mutta sitten tavallaan niitä ihan konkreettisesti näkyviä juttuja on tietenkin tämä ekovoimalaitos. Se on tietenkin sen jätehierarkian siellä loppupäässä, mutta me otetaan sieltä metallit talteen, mitä poltosta vielä löytyy. Ja sitten tietenkin isona asiana meillä on tämä OE Kita, eli tämä meidän lajittelulaitos, joka on suunnitteilla. Ja sen ohessa meillä on vielä sitten Gasumin kanssa tämmöinen biokaasulaitoskuvio käynnissä, että hyvin laajasti ollaan tässä kiertotalouskuviossa mukana. Noorana Tomas oli tosiaan miehen nimi ja teen tässä Sweco Oulun toimistolla niin biokaasu- ja kiertotalousprojektien parissa töitä, että en ole ihan mikä tahansa kaupungin mies, kylän mies tässä istuskelemassa, mutta kiertotalous on meillä aika pinnalla tosiaan toimeksiantojen puolesta ja jos lyhyesti vastaa tuohon, että miten näkyy, niin asiakastoimeksiannoissa niin energiatehokkuus, materiaalitehokkuus ja se, että teolliset sivuvirrat nähdään tosiaankin raaka-aineena, ei jätteenä, niin ne on ehkä ne tärkeimmät. Ja sitten myös siinä, että niin kuin Oulun Energia tässä vieressä hyvä esimerkki, niin asiakkaiden toimialat laajenee. Eli jos on joku jätevirta tai sivuvirta, mikä tuotetaan, niin sitten kun lähdetään miettimään siihen sitä hyödyntämistä ja tuotteistamiskonseptia, niin ollaankin sitten siellä luomassa uutta liiketoimintaa ja sitä kautta laajentamassa toimintaa. Mä annan yhden esimerkin tässä meidän tosiaan kanssa konsulttifirmana, niin miten tämä kiertotalous näkyy meillä, mutta meillä on ollut tämmöinen kehitteillä ja on edelleen ihan kehitysvaiheessa, mutta semmoinen niin kuin kierrätettävän tehtaan konsepti niin kuin uusille investoinneille. Se on semmoinen asia, joka ei niin kuin tule kerralla valmiiksi, mutta me ollaan vaan niin kuin ideoitu tätä ja sitten yhdessä muutamien asiakkaiden kanssa, että miten voisi uuden teollisuuden ympäristön rakentaa sillä lailla, että kun se joskus tulee elinkaarensa päähän, tämä nyt erityisesti liittyy semmoiseen, jolla niin kuin elinaika on joitakin kymmeniä vuosia, ettei olla niin kuin 100 vuoden investointia tekemässä.
niin miten se voisi tehdä sillä lailla, että se olisi silloin sitten se elinkaaren päässä niin mahdollisimman helposti ja ehkä jopa takaisin maksuarvon kanssa purettavissa ihan ne rakenteetkin. Että ei pelkästään sillä lailla, että niinku vaikka nyt kaivokset nykyään kun suljetaan, niin kumminkin rakennukset jäisi pystyyn, mutta tämmöinen konsepti on kehitteillä. Joo, no tosiaan valtio-organisaatiosta on tietenkin vähän haasteellisempi kysymys, mutta lähin nyt tätä työstämään tämän meille annettujen velvoitteiden kautta, että muun muassa hallitusohjelmassa on yhtenä tämä kiertotalousohjelma ja on tehty tämä valtakunnallinen jätesuunnitelma kierrätyksestä kiertotalouteen vuoteen 2023, missä on meille niin kuin valvonnassa tiettyjä velvoitteita, muun muassa sähkö- ja elektroniikkaromun laitteiden kierrätyksen tai niitä koskevien säännösten tehokkaampi valvonta ja pima-alueiden riskien hallinta niin, että sitä maa-ainetta syntyisi mahdollisimman vähän. Ja että mun mielestä näissä tähän riskinarviointiin panostaminen ja organisen jätteen kaatopaikkarajoitusten toimivuuden arviointi ja myös tämä uutena ja haasteellisena tämmöinen materiaalitehokkuuden huomioiden ympäristölupien valvonnassa. Eli niin kuin tämmöisiä niin kuin haasteita meille on annettu tässä valvontatyössä. Joo, yliopiston osaltaan tämä vastaus on ehkä aika lailla ilmeinen. Me ollaan tässä kuultu neljä tutkijan tai professorin esitystä ja sitä laajentaa vielä, niin käytännössä suurin osa, ellei kaikkinensa teknisen tiedekunnan tutkimus tavalla tai toisella liittyy kiertotalouden asioihin, joko siellä alkutuotannon päässä tai sitten tuolla kierrätyspuolella. Ja merkittävää yhteistyötä totta kai tuonne tieto- ja sähkötekniikan ja luonnontieteen puolelle plus muuallekin yliopistoon. Eli vähintäänkin puolet yliopistosta painii tämän kiertotalouden kanssa, sanoisin minä. Ja tähän innovaatiokeskukseen liittyen, niin kuin aikaisemmin mainittiin, semmoinen 20% meidän niin kuin tällä hetkellä tiedossa olevista kaupallistamishankkeista tavalla, että tosiaan liittyy tähän alueeseen ja sitä mukaan, kun päästään enemmän vielä kaivelemaan tuota tutkimusta ja löytämään sieltä mahdollisesti kaupallistettavia aiheita, niin toivon mukaan tuo prosentti lähivuosina nousee. Hyvä. Otetaan seuraava kysymys. Mä skippaan tuon seuraavan. Mä menen kolmanteen kysymykseen täällä, mitä on kirjoittanut itselle. Osa on jo osittain vastannutkin asiaan tässä aamupäivän aikana, mutta kiteytettynä jokaiselta vielä. Eli mitä yleisiä toimialanne koskevia haasteita löytyy, ja nyt tulee se pihvi, joita voitaisiin lähteä yhteistyössä ratkaisemaan. Ja lähdetäänkö taas Pekasta liikenteeseen? Joo, kiitos. Lähettäisikö Harrista tässä tapauksessa? Melkein sitten, jos Harri jotain tuumaiskenties tähän, että on sen verran laaja-alainen tuo kysymys. No kyllä varmaan terästeollisuudessa se suurin, suurin haaste varmastikin on se, että miten teräksen valmistuksen pystyy sopeuttamaan tähän matalahiiliseen yhteiskuntaan. Eli tässä äsken puhuttiin vähän sementin valmistuksesta, että se on 5-10% kaikista hiilidioksidipäästöistä maailmassa. No teräs on samaa luokkaa 7-9%, eli se miten terästä tehdään tulevaisuudessa, jotta päästään ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa eteenpäin. Kyllä se meidän suurin haaste on. Ja tässä tuli jo, meillä on kyllä mahdollista tehdä kaikenlaista energiaan liittyvää yhteistyötä muun muassa. No niin, meillä Aquamineraalien puolelta, niin kuin tuossa kerroin aamulla, niin meillä on tavallaan niin kuin haasteena näiden löytää ratkaisuja näiden väkevöityjen reektiliuosten loppukäsittelyyn. Että se voisi olla yksi sellainen teema, jota voisi miettiä, että miten sitä lähtee purkamaan. Täällä varmaan löytyy tavallaan niitä tapoja käsitellä ja menetelmiä on kehitetty, mutta se haastehan siinä yleensä on sitten, että miten me päästään täältä yliopiston laboratoriomittakaavasta sitten sinne käytännön mittakaavaan. Käytännön mitassa ne virtaamat on aika isoja,
että jo teollisuudessa puhutaan helposti, että se on joku 100 kuutiota tunnissa tai 500 kuutiota tunnissa, joka pitää pystyä tuota käsittelemään. Ja täällä kun tavallaan tehdään sitä perustutkimusta ja menetelmäkehitystä, niin me yleensä se perusnäyte, jolla me tavallaan tehdään testin, niin se on litra tai 5 litraa vesinäytettä ja viritellään se prosessi sitä varten. Et siinä tavallaan sitten pitää rakentaa ne projektit sitten yhdessä sillain, että se mikä niin kuin saadaan niin kuin ilmiönä testattua, niin pystyttäisiin sitten jalkauttamaan myös sinne tuota käytännön mittakaavaan. Meillä on yksi esimerkki, mikä tänäänkin tuli tässä, tämä ammoniumtypen poistaminen. Me on kehitetty siihen niin kuin menetelmä, se on niin kuin metakaolinipohjainen geopolymerimateriaali, jolla pystytään ottamaan se ammoniumtyyppi pois näistä teollisuuden poiste- tai purkuvesistä, mutta sen tavallaan niin kuin jalkauttaminen sillä tavalla, että se pystytään sitten toteuttamaan myös sitten niin kuin käytännön mittakaavassa, niin se on ainakin toistaiseksi osoittautunut haasteeksi. Mutta näitä on näitä paljon sitten näitä pieniä tavalla, että yhdellä on yksi ongelma ja toisella toinen, ja niin pitää sitten yrittää löytää semmoisia fiksuja ratkaisuja. Joo, jos ajatellaan tätä meidän toimialaa ja siinä nyt sitten sitä kiertotalouskuviota, niin ehkä semmoinen iso asia on se, että miten me saadaan tästä jätevirroista niin liiketaloudellisesti kestävää. Eli että se käsittää sen syntypaikkalajittelun, kuljetuksen ja sitten sen käsittelyn mahdollisesti niissä laitoksissa ja sen eteenpäin sen materiaalin viemisen. Että se oikeastaan se niin kuin semmoisen bisneksen muodostaminen tähän niin edistää sitä jätteiden käsittelyä ja lajittelua niin kuin jatkossa aika isostikin. Toinen asia, mikä tässä on tullut esille, niin nostan tästä meidän toimialasta myös tämän ennen kaikkea tuolla turvetuotantopuolella on näiden tämmöisten laimeiden kylmien vesien osalta niin tämä typen kiintoaineen ja fosforin poiston, joka tuntuu olevan sitten täällä pohjoisessa aika monilla muillakin kaivospuolella ihan samantyyppinen. Ja siellä on myös tullut esille sitten näiden metallien mahdollinen poistaminen vesistä. Että se on varmaan semmoinen yhteinen asia meillä monella toimialalla tässä. Tuohon yhtenä semmoisena kuumana aiheena voisin nostaa biokaasun tuotannon lisäämisen. Jos olette perehtyneet nykyiseen hallitusohjelmaan, niin se on 150 kertaa sanottu sana kestävä ja lähes yhtä monta kertaa sanottu sana biokaasu. Eli se on pinnalla oleva aihe. Ja tällä hetkellä Suomessa on tilanne, että 10% teknistaloudellista potentiaalista on hyödynnetty biokaasun tuotannossa. Et siellä saralla on paljon työtä, ja jos halutaan lähteä oikeasti sitä tuotantomäärää kasvattamaan, niin pitäisi saada maatalouden sivuvirrat tuotantolaitoksille, niin tässä saralla varmasti löytyy paljon sellaista tutkimustyötä, mitä ei ole vielä tehty, ja se, että saadaan se liiketoiminta myös siihen niin kuin kestävälle pohjalle, että ei pelkästään se, että se on ympäristölle kestävää, mutta myös maatiloille, eli tällä saralla varmasti olisi Oulussakin paljon tekemistä. Oli ajatuksena juuri tämä, että se typen poisto kylmistä valihtelevan virtaaman vesistä, ja just se, että se ei ole semmoinen asia, se on just semmoinen, mikä pitää tehdä yhteistyössä. Että siinä täytyy olla niin kuin perustutkimusta ja tieteellistä tutkimusta, mutta siellä pitää olla niin kuin näitä prosessiyksiköiden, prosessiosaamisen erikoistoimijoita mukana, sitten laitetoimittajia, teknologiatoimittajia, useanlaisia, konsulteilla on siellä paikkaansa, toiminnanharjoittajalla tietysti. Että se on sellainen niin kuin monialainen ja varmasti yhteistyössä tehtävä, mutta varmasti myös ratkaistava asia. Joo, no niin ELY-keskuksen puolesta niin esityksessä nyt oli tämä podin jatkuva toiminnan mittaaminen, mutta tietenkin tämä voi laajentaa muihinkin analyyseihin, eli tämä ylipäätään tämä jatkuva toiminnan mittaaminen olisi niin kuin tärkeä näissä meidän valvottavissa kohteissa. Ja sitten tämä kiertotalous teema, niin sen jätteenkäsittelylaitokselle tulevan etenkin tämän rakennus- ja purkujätteen laadun parantuminen siellä alkupäässä. Onko se sitten raportoinnin velvoittavuuden ja siihen rakennettavien järjestelmien kautta, eli ICT-ratkaisujen tehokkaamman niin kuin käytännön lajittelun helpottaminen siellä muun muassa niin kuin astiaratkaisuun ynnä muuta kautta. Ja sitten myös tämä yksi
meidän teemasta materiaalitehokkuuden huomioiminen, mikä on niinkö myös aika haasteellista. Yliopistona ja tutkimusorganisaationa meidän tehtävä ei ole kaivaa niitä haasteita, vaan ratkaista niitä. Että tulkaapa meille yhteyksiin haasteinen, niin katsotaan minkälaisia ratkaisuja niihin saattaisi löytyä. Okei, jatketaan. Seuraava kysymys onkin helppo sillä joukolle ainakin, kun jouko voisi oikeastaan aloittaa, kun on niin helppo. Elikkä se on, ootappa hetkinen, se on tuo kolmas sana on jouko, mikä ratkaisi, että mikä on henkilökohtainen näkemyksenä, mihin pitäisi panostaa erityisesti tutkimuksessa? Yliopiston edustajana mulla ei tietenkään ole henkilökohtaista näkemystä tähän, vaan toivon, että enemmän tulisi sitä näkemystä teollisuuden puolelta, että mihin meidän kannattaa tutkimuksesta panostaa. Että osattaisi tutkia semmoisia oikeita asioita, joilla on sitten niin kuin käytännön merkitystä myös. Joo, no henkilökohtainen näkemys on etenkin näiden kierrätettävien materiaalien tai jätemateriaalien hyödyntäminen, että sitä mahdollisimman vähän päätös jätteeksi. Ja tietenkin täällä esityksessä tulikin esille, että täällä on jo siihen liittyvää tutkimusta, ja se on tosi tärkeää, että keksitäisiin yhä enempi ratkaisuja yhä useammille jätemateriaaleille. Joo. Mulla on semmoinen, tämä nyt niin kuin henkilökohtainen, ehkä mun täytyy sanoa, mä puhuin äsken tosiaan vedenkäsittelystä aika paljon, mutta jos kysytään mun henkilökohtaista intohimoa, että mihin pitäisi panostaa tutkimuksessa, niin kyllä ne rikastushiekat sitten menee niin kuin vesien edelle kumminkin. Se, että mitä rikastushiekoille, miten niitä voidaan jatkoprosessoida ja sitten ylipäänsä ihan semmoista perustutkimusta niin kuin rikastushiekkojen läjitykseen. Se on minun henkilökohtainen näkemykseni. Nyt kun kysytään henkilökohtaista mielipidettä, niin päästään taas tähän lempiaiheeseen, eli biokaasuun ja biokaasualaan. Ulo Lassin esitykset tuli tosi hyvin esille, reaktivesien ravinteiden talteenottava liittyvä työ, ja mitä on tehty Oulussa sillä saralla, mutta laajentaisin sitä pikkusen, eli ottaisin sitten myös matkaan sen mädätteen, eli kiinteän lopputuotteen, mitä sille pystytään tekemään, koska lähitulevaisuus on nähtävissä, ja jo nyt on nähtävissä, että osa mädätteestä ei pystytä enää käyttämään peltolevitykseen, niin mitä sille voitaisiin tehdä jatkossa, miten se saataisiin ravinteet sieltä talteen viisaammin, niin siinä olisi semmoinen hyvä tutkimusaihe myös. Joo, nyt päästiin tosiaan tähän henkilökohtaiseen näkemykseen. Mulla on itsellä useamman 10 vuoden kokemus tästä vesipuolesta ja lähinnä siitä, että sitä vedenlaadun tarkkailusta. Ja mä veikkaan, että siellä taustalla on varmaan ainakin 100 000 analyysiä, mitä on mitattu. Niin mä näkisin, että nyt kun tätä aineistoa on kerätty teollisuudessa hirveän paljon, sitä ei hyödynnetä kauhean hyvin. Niin nyt kun on tämä uusi tekoälysana, niin mä kyllä toivoisin, että tähän tätä olemassa olevaa materiaalia ja aineistoa käytettäisiin hyväksi sillä, että siitä otettaisiin jotakin irti. Se on maksanut hirveästi ne näytteet, että siellä varmasti on sellaista tietoa, mitä pystyttäisiin vielä suodattamaan. Joo, mulla tuli mieleen se, että tavallaan näitä tutkimustuloksia, niiden niin kuin soveltamista käytännön mittakaava, sitä niin kuin mietittäisiin aina näissä tutkimushankkeissa. Ja sitten tietenkin tämmöinen niin kuin teknistaloudellinen analyysi, että kun tavallaan sitä käytännön soveltamista lähdetään keskustelemaan asiakkaiden kanssa, niin se ensimmäinen kysymys on aina, että onko tämä niin kuin parempi tai halvempi, tai minkä takia pitäisi niin kuin ottaa tämmöinen uusi menetelmä käyttöön. Ja se kannattaisi tavallaan tehdä jo siinä niin kuin tutkimusprojektin alkuvaiheessa, kartoittaa se, että mitkä on kilpailevat teknologiat ja mitä etuja saavutetaan. Yleensä pitäisi olla niin kuin taloudellisia euroetuja saavutetaan, jos otetaan käyttöön joku uusi menetelmä. Ja tätä puolta ehkä kannattaisi siellä, niin kuin, siellä tutkimuspuolella miettiä myös sitten projekteissa. Joo, ja meillähän tosiaan olisi ehkä ajatella, että tuo tutkimuksen painopisteessä siellä on ainakin pari tosi isoa juttua, että mihin on panostettu ja mihin pyritään. Että toinen varmastikin on nämä
rikoslujat teräkset, mitä meillä tuotannossa pyritään mahdollisimman paljon tekemään, että sehän sinällä on, ja siihen on päästy ja pystytty, ja sehän on loppukäyttäjällä sinänsä useimmissa tapauksissa ekoteko, että näitä käytetään, että saadaan lujia rakenteita mahdollisimman kevyillä materiaaleilla aikaiseksi ja kestäviä tuotteita, niin se on sinänsä monesta kautta niin tulee niin vähentämään päästöjä ja säästää luontoa ja niin edelleen. Ja toinen varmasti tuo, mitä Harri tuossa mainitsikin jo, niin tämä hiilivapauteen pyrkiminen, niin toinen, missä on valtavia haasteita, ja näillä alueilla varmastikin kannattaa jatkaa, että maailma pelastuu sieltä sitten. Tuo olisi hyvä lopettaa koko seminaari, maailma pelastuu, mutta jatketaan nyt vielä vähän aikaa. Niin tosiaan viisaita sanoja, ja toki näin, että sieltä teollisuudesta, yrityspuolelta tulee niitä tarpeita, haasteita, ja meiltä löytyy se osaaminen. Jos ei löydy, niin meidän pitää sitten etsiä sitä osaamista isommalla harpilla piirtää ympyrä. Ja sitten varmaan juuripa näin, että meilläkin on hyviä esimerkkejä niin kuin tiedekunnan sisälläkin, että sitä portfoliota laajennetaan tai itsenä suunnataan siihen ajan hetkeen, mitkä ne tarpeet ja haasteet on. Ja sitä kautta, niin kuin Kaima sanoi, niin ehkä maailma pelastuu. Mutta sitten mitä tuli hyvin esille kanssa Tuomolta tuossa, niin se tieto, mitä tutkimuksesta tulee ja ne tulokset, että nämä esimerkkinä juuripa niitä tilaisuuksia, missä ajatuksena on nimenomaan se, että mikä on se tiettyjen tulosten kaupallistamisen potentiaali. Eli idea ennen kuin se muuttuu innovaatioksi, eli siinä on se ansaintalogiikka, että joku haluaa maksaa siitä jotakin, niin varsinkin puhutaan yritystoiminnasta. Yhteiskunnallinen vaikuttavuus tietyllä tutkimustuloksella on sitten toinen tulokulma. Tutkijoille, meille, että mitä me voitaisiin tehdä liitte, Petri, eli miten me voitaisiin palvella teitä paremmin, palvelutarjoama, mikä se voisi olla? Pekka. Okay. Mitä voidaan tehdä pikkusen paremmin? Henkilökohtaisesti en varmasti ole paras vastaamaan tähän, että en ole se, joka eniten on teidän suuntaan tekemisissä. Uskon, että varmasti hyvin toimitaan ja tehdään hyvää yhteistyötä. Ehkä edelleen yhteistyön kehittäminen ja suhteiden lähentäminen ja näin poispäin. Niin uskon, että on se hyvä valinta ollut, että näin tehdään. Ja tällä kannattaa varmasti tällä linjalla jatkaa, että tuloksia saadaan niin aikaiseksi ja toteutukseen ja näin hyötykäyttöön. Edelleen kehitetään. Sä Pekka unohdit sen yhden lauseen. Sun piti lopussa sanoa, että erityisesti Tervosen kanssa yhteistyö on erittäin hedelmällistä, mutta tuli varsinkin sanottua. Mutta ei se mitään, jatketaan. Tuomo kanssa tehdään paljon yhteistyötä, niin löytyy varmasti. Joo, mä olen aika monessa projektissa sillään mukana, että kun on näitä yliopiston tavallaan yhteishankkeita, niin sinnehän pyydetään aina yrityksiä mukaan ja mekin ollaan aktiivisesti niissä oltu. Siellä ehkä semmoinen piirre, mikä minä olen huomannut, että se fokus sieltä niin kuin siitä starttivaiheesta, kun tehdään projektisuunnitelmaa, niin se fokus tahtoo helposti karata. Että se ei ole niin terävää ja ei ehkä palvele niiden yritysten etua sillä lailla, kun oletetaan siinä vaiheessa, kun lähdetään hankkeisiin mukaan. Että se voisi jotenkin olla niin kuin tiiviimpää se, että katsottaisiin ihan niitä lähtökohtia, että minkä takia yritykset on lähteneet mukaan ja mitä ne hakee siitä ja yritettäisiin sitä niin kuin fokusoida siinä tutkimuksen yhteydessä. Et siinä ehkä se vähän käy niin, että kun saadaan rahoitus, ollaan tyytyväisiä ja sitten tehdään vähän niin kuin sinne päin enemmän, että se voisi olla niin kuin tiiviimpää se, että tavallaan tämä yritysten intressien huomioon ottaminen. Näin niin kuin yleisellä tasolla. On siellä niin kuin monenlaisia projekteja, missä mekin oltu mukana ja monenlaisia kokemuksia. Mutta siitä täytyy sanoa, että mistä minä olen niin kuin tykkään niin kuin kaiken kaikkiaan, niin täältä yliopistostahan löytyy sitä osaamista niin kuin paljon. Että se vaan, että pienillä yrityksillä ei ole mahdollisuus kauheasti sitä hyödyntää ja pitää löytää semmoisia mekanismeja siitä, että sitä
pystyttäisiin niin kuin meidänkin kokoisille PK-sektorifirmoille tavallaan sitä osaamista sitten niin kuin aktivoimaan sieltä, että saataisiin sitä osaamista mukaan ja sillä, että sieltä tulee sitten sitä asiantuntijuutta sitten ihan sen käytännön soveltamiseen myös mukaan. Joo, ehkä niin kuin yleisesti tutkijoille, me tehdään yhteistyötä yliopistoja ja sitten varsinkin esimerkiksi Luken kanssa ja Sykeen kanssa, mutta on se, että me ollaan iso yritys, mutta siinä taas tulee se ongelma, että meillä on niin paljon ihmisiä ja eri ihmiset on eri tutkijoiden kanssa eri asioissa yhteyksissä. Eli sellaista kokonaiskuvaa ei varmaan ole siitä, että mitä tutkimus esimerkiksi meille täältä niin kuin kaiken kaikkiaan pystyisi tarjoamaan. Että mullekin tuli ihan uusia juttuja tuossa tämän päivän aikana, että siinä mielessä tämä tilaisuus on ihan hyvä. Sitten vähän komppaan vieressä istunutta siinä, että meitä pyydetään mukaan monesti hankkeisiin ja me ei ihan tarkkaan tiedetä, että minkä takia meitä siihen pyydetään. Ehkä se kova ydin siinä pitäisi olla silloin, kun yrityksiä lähestytään rahoituksellisesti hirveän myöhään. Eli tavallaan, että ensi viikolla tämä rahoitus kiinni ja pitäisi saada päätös teiltä, lähettekö mukaan. Ei onnistu, me ei pysty niin nopealla aikavälillä niin kuin tekemään näitä, eli vähän aikaisemmin pitäisi lähteä näihin mukaan. Ja sitten tässä on vähän tässä tutkimuksessa samanlainen ilmiö, kun mä oon paljon ohjannut opinnäytetöitä, niin sitten kun saa sen loppugradun tai diplomityön käsiin, niin alkuosa aivan timmiä, väliosa ihan hyvää, loppuosa kohti lievenee, ei ole enää oikein siellä jaksettu puurtaa sitä loppupäätelmiä. Eli tavallaan se sama mitä toivoisi sitten tutkijoilta, on se, että kun se tutkimus on tehty, se raportoidaan, niin siitä sitten tulisi meille niin kuin semmoinen niin sanottu selkokielinen versio, mitä tämä teille tarkoittaa, miten te voitte tätä hyödyntää. Miten tätä vie eteenpäin. Se nimittäin edesauttaa sitten jatkohankkeita, koska niin kuin nähdään, että tästä on ihan oikeasti ollut meille hyötyä. Lyhyesti ja ytimekkäästi, jos tuohon vastaan, niin tuli hyvä maininta, että noista tutkimustuloksista on hyvä tiedottaa laaja-alaisesti, että ne saadaan, mutta myös sitten käynnissä olevat tutkimushankkeet, eli mitä tehdään tällä hetkellä, missä mennään, niin saadaan sitten esimerkiksi täällä konsultti- ja suunnittelu alalla myös sitten niitä yhtymäkohtia etittyä vähän helpommin ja siihen liittyvä tiedonvaihto, niin siihen ei voi panostaa oikeastaan liikaa. Ja tämmöiset tilaisuudet on yksi hyvä tapa, että tuossa löydettiin jo Turpeisen Esan kanssa toisemme jo, että löytyy niitä yhteisiä kiinnostuksen kohteita tuolla tutkimuksen saralta ja miten voidaan tehdä sitten esimerkiksi Veko ja Oulun yliopiston kanssa yhteistyötä, että tehdään tietenkin muualla päin Suomea jo enempikin oppilaitosyhteistyötä, ja nyt kun ollaan panostu tähän kiertotalouspuoleen vahvasti Oulussa, niin mielellään lähdetään syventämään myös yliopiston suuntaan Oulussa yhteistyötä, että mua voi tulla tuossa louna-aikana nykäisemään hihasta, niin laitetaan sitten ihan käytäntöasioita. Mulla tuli tässä heti mieleen, kun kysymys oli, että mitä tutkimuspuolella voidaan tehdä paremmin, niin tälle vaatimattomasti suomalaisena käänsin se, että mitäs minä voisin tehdä paremmin. Tuli vaan mieleen tämmöinen, että niin tietysti tutkimus yliopistolla kuin sitten me konsultteina, kuin sitten yrityksetkin, eli meidän asiakkaat, niin me ollaan hyviä konsultteina niin kuin juuri konkreettisesti tavallaan tarvetta, mitä tässä ollaan nyt puhuttu, niin me ollaan totuttu siihen, että me konkretisoidaan aina asioita. Asiakkaat ei maksa meille, jos me ei osata kertoa niille konkreettisia lopputuloksia. Se on se, mitä me osataan aika hyvin. Sitten taas, jos se on niin kuin tässä on sanottu monesti, että se on niin kuin se, että tutkimustuloksistakin kaivattaisiin semmoista konkretisointa, niin ehkä tämmöinen pieni konklaavi siinä, että jonkunlainen rooli niin kuin konsultillakin siinä mukana, että meilläkin on tosiaan yliopiston kanssa, niin voidaan tiivistää sitä yhteistyötä, että me ollaan useammin niin kuin mukana tutkimushankkeissa jonkunlaisessa roolissa, jolloin me voidaan ainakin ottaa semmoista roolia, että me silloin voidaan olla selittämässä niitä tuloksia, ja meillä on toki itsellemme suuri etu sit siitä, että me ollaan mukana tutkimushankkeissa, jolloin me saadaan se tieto sit sieltä. Eli palvelisi kaikkia. No mäkin ehkä komppaan osittain aiempia kommentteja. Eli tämä oli tosi hyvä tilaisuus kuulla näistä, mitä täällä tutkimuksista on meneillään. Mutta meilläkin on tosiaan, me etenkin tämän meidän yksikössä on eri sektoreilla henkilöitä. On ilmapuolella ja on vesipuolella, jätepuolella ynnä muuta, niin että kaikki niin kuin tietäisi, että mitä tutkimusta täällä on meneillä, eli se, niin kuin se tiedon saanti olisi meille hyvin tärkeä, että mekin voidaan sitten, niin kuin jos tulee joku ongelmallinen tapaus meidän asiakkaalla, eli meidän valvottavilla laitoksilla, niin me voitaisiin niin kuin hoksauttaa, että hei, tästähän nyt on tämmöinen tutkimus meneillään, että ehkä tähän on tulossa lähiaikoina ratkaisua, tai sitten, että voi ottaa yhteyttä
yhteyttä niin kuin vaikka yliopistolle, että jos on heillä näihin asioihin liittyvää tutkimuksen tarvetta, niin se olisi tärkeää, niin kuin, että koko meidän organisaatio niin kuin tuntisi ja tietäisi tämän sektorin ja tämän tutkimuspuolen. Mä toivoisin enemmän parempaa ja jatkuvaa keskustelua tutkijoilta yritysten kanssa. Liittyy se sitten niin kuin valmisteilla oleviin hankkeisiin, jotka on käynnissä, niistä tiedottamiseen tai sitten valmiiden niin kuin tutkimustulosten, oli sitten gradujen tuloksia tai väitöskirjojen tuloksia, niin niistä tiedottamiseen yrityksille. Tällä tavalla vältettäisiin muun muassa se, että ne ei tule viikkoa ennen ne pyynnöt, että lähettekö mukaan, lähtekää, tämä menee kiinni nyt once in a lifetime. Jos te tutkijat ette tiedä, että mitkä yritykset niin kuin teitä voisi auttaa tai sparrata tai kertoa haasteita, niin innovaatiokeskus on olemassa myös niin kuin teitä varten siinä asiassa. Se itse asiassa jäi multa sanomatta tuossa alkuesityksessä, eli edelleen sama yhteyshenkilö Kaisa Still. Hänen tehtävänsä on auttaa teitä löytämään yrityksiä, jotka voi olla mukana teidän hankkeissa. Ja ihan semmoisena niin kuin mittaritietona, niin yliopiston ulkopuolinen rahoitus, mikä tulee yrityksillä, on viime vuosina ollut noin 5 miljoonaa euroa. Yliopiston hallitus on antanut innovaatiokeskukselle tehtäväksi tuplata se. Ja eihän me sitä voida yksin tehdä, että me tarvitaan siihen sekä teitä tutkijoita että teitä yrityksiä. Kiitoksia. Jäätävän viiltäviä palautteita ja me tietenkin proffina ja tutkijoina ja yliopiston henkilöinä yritetään ottaa koppia niistä. Eli varmasti totuuden siemeniä siellä. Ja esimerkkinä, minkä Tuomo sanoi projekteista itsessään geneerisesti, vaikka katsot minua sinisen silmiin, niin se oli geneeristä tietoa. Eli tietenkin tämmöiset aluekehitysrahaston hankkeet on haastavia niin kuin toimialasektoreita, jotka et voi yksittäistä yritystä palvella ehkä hänen haluamallaan tavalla, vaan palvelet sitä toimialasektoria, niin siinä on haaste, mutta toki siinäkin on erittäin tärkeää, että pystytään sitä isoa laivaa, jos on iso 3 vuoden projekti, niin kääntämään eräällä tavalla, eli menemään niin kuin sille oikealle uralle siellä. Mutta projektipäälliköt hankkeessa on erittäin merkittäviä henkilöitä, että vastataan sitten tutkimuksessa aina asiakkaiden vaateisiin.